Hei, anteeksi. Mikä on Oulun paras lukio? En mä tiedä. Sori. Tervetuloa seuraamaan Haluatko puolimiljonääriksi -ohjelmaa. Tänään meillä on alkukarsinnoissa Kastellin lukio, Merikoski Hei, on sun snappeja. Joo, Janika Kolmela. ja Laalinan eliittilukio. Kyse on lukio. Mä oon kyllä käynyt kaikki kurssit jo. Ja Osyyk. Sateenkaarilla, yksisarvisilla ja itsevarmuudella Ja kappas voittoon! Pateniemi on näköjään tänään myöhässä. Ja kuten varmasti tiedätte, karsintakilpailu etenee siten, että nopeiten oikein vastannut pelaaja pääsee varsinaiseen kilpailuun. Oletteko valmiita? Mikä näistä neljästä ei ole eläin? A. Kolibri, B. Elefantti, C. Sinivalas vai D. Kesäkurpitsa? Ja vittu! Älä postin, kun mä osoitan sun perheen! No, koulitaanko me tänään sinusta Suomen uusi Döperdö? Miksi Juhani tonne on valittu? Opiskelet siis hevostieteitä. Joo, siis meillä on tämmönen yhdistys, jossa niinku mennään vähän niinku pihalta pihalle, ovelta ovelle. Käydään ruokkimassa lintuja, koiria, kissoja, sorsia ja sitten välillä kissojakin. No, ja sitten semmonen hauska juttu, että jos olette ihmetellyt, että miksi teidän koira ei syö, niin se saattaa olla, että me ollaan käyty ruokkimassa sitä. Eikö ole hauska? No niin, ja siirrytäänpä ensimmäiseen kysymykseen sitten. Oletko valmiina? Kyllä. No niin, täältä pesee. Kuinka monta kuutiometriä jäätä sulaa joka vuosi Grönlannin jääpeitteestä? Ja nämä vastaukset siis on ilmoitettu sitten sen veden määränä. A. 10 kertaa 10 potenssiin 3. B. 10 kertaa 10 potenssiin 5. C. 4 kertaa 10 potenssiin 6. Vai D. 2,5 kertaa 10 potenssiin 11 kuutiometriä. Niin tää oli se ensimmäinen kysymys. Niin, kai tiedät mikä on kuutiometri. Aivan, että hyvällä pohjalla kuitenkin olet tullut sieltä Lintulauta-yhdistyksestä tänne kilpailemaan. Kyllä. Joo, kyllä me ollaan opeteltu. Mulla on semmonen pieni kutina olisi, että se saattaisi olla tuo C tai D. C tai D. Kyllä mä taidan mennä sillä D:llä. Vastasit vaihtoehdot on D. Lukitaanko vastaus? Lukita. No niin, ja vastausvaihtoehto D on lukittu. Katsotaanpas mitä sieltä tulee. Ja se on aivan oikein. Onneksi olkoon, voitit 100 euroa! No niin. Kyllä 100 saa jo monta säkkiä siemeniä täytetty. Meillä on puolen yhdistyksen puolesta säkit jo niin täynnä, että ei tarvi enää kuulla. Ja siirrytään seuraavaan kysymykseen. Mikä näistä on porakoneen merkki? A. Pikachi, B. Makita, C. Simeon vai D. Bauer? Tämä on hyvin vaikea kysymys. Pariu, Deus!
Koira! Juhani, hei. Herätys. B. Lukitsetko vastauksen B? Kyllä. Eli vastaat Makita. Makita. Niin, vastaus B lukittu. Ja kyllä, se on aivan oikein! Olen voittanut 500 €. Mitä nyt tuntuu? Oikein hyvältä. Tilanne on sellainen, että jos vastaat seuraavaan kysymykseen oikein, niin voitat 2000 €. Mitä tekisit tällä voittosummalla? No, varmaan ostaisin markkinoiden uusimman lintulaudan. Siinä on silleen, että siinä voi asettaa siemeniä. Ai, uusi ominaisuus. Joo, en ole ennen nähnytkään tuollaista lintulautaa. Joo, se on yksi mun lemppareista. Joo. No, oletko valmis kysymykseen? Tottahan toki. Mikä rengashäntäkallion kengurun latinankielinen nimi on? Ja tässä tulee vaihtoehto. A. Canis lupus. B. Excalibur. C. Petrocalcanthropus vai D. Unituovuovuounituovuovuoblimubilvio osas. Tämä oli erikoinen. Tämä on kyllä hyvin erikoinen. Musta tuntuu, että mä oon... Tuo D:n on kuullut jossakin, siitä mä oon varma. Itsekin olen. Mutta uskaltaisinko sitten valita sen? Siinäpä vasta kysymys. No, yrittänyt ei laiteta. Se on se D. Eli lukitset vastauksen D. Kyllä. Ei vittu, nyt meni väärään. Täällä on nyt C lukittuna. Niin tämä Katsotaan, että voi oikeesti laittaa sinne sitä sun vahingossa laittamaan. Hei, kuka täällä johtaa? Ja C on aivan oikein. Olemme voittaneet 2000 €. Sillä pääsemme jo kuuhun. Mua ei sinänsä kiinnosta, että kiinnostaako Suomi mennä kuuhun vai ei. Se on mulle aivan se ja sama. Jaha. No, oletko valmis 4. kysymykseen? No, pakko kai se on. 4. kysymys kuuluu. Mihin kaupunkiin sijoittuu suosittu TV-sarja Simpsonit? Vaihtoehto A. Joensuu. B. Moskova. C. Springfield vai D. San Andreas? Hello everybody! Sorry kun myös. Not worries. So, this is the last hour before ylioppilaskoe. So, a movie it is. It's a movie. Let's movie. Movie. Let's watch movie. Today, a movie. Movie. A movie. Movie. A movie. Movie. A movie. Movie. A movie. Hei! Meinaako jäpä vastata ollenkaan? Meillä on rajallinen lähetysaika tässä ohjelmassa. Mä arvoin, että mä saan miettiä rauhassa. Ei, täällä ei mietitä. Selvä. No. No siis... No oiskohan se sitten se? Oiskohan se ollut? Kyllä se taitaa olla, joo. Lukitsette vaihtoehdon C. Kyllä. Eli Springfield. Kyllä. Ja kyllä, se on aivan oikein. Olette voittaneet 5000 €. Sillä saisi jo vaikka monta kymmentä
fasaani puolella pöytää. Että sä voit... Oot sä just tommonen, joka ampuu niitä fasaaneja? Ei kun syön. Mitä? Sinä syöt fasaaneja! Tuommoista itseä, Miki! Tervetuloa takaisin. Haluatko puolimiljonääriksi ohjelmaan? Mennään 5. kysymykseen. Oletko valmis? Tottahan toki. Eli 5. kysymys tulee. Mikä näistä on suomalainen automerkki? A. Sisu. B. Bugatti. C. Kurkku Mopo vai D. Yamaha? No, mä oon sen verran tiennyt noista moottoreista, että... Niin, autoista puhuttiin. Huhuu. Juhani. Herätys. Mennään sillä aalla. Sisuksen suomalaisen pitää tiellä. Eli lukitsette vaihtoehdon A. Sisu. Aivan oikein. 10 000 euroa. Kiitos. Mitä tekisit tällä summalla, jos saisit kotia? No mä oon miettinyt, että semmonen Puljon leffateatteri olisi kiva, että mulla on pari kaveria siinä mukana kanssa. Joo, se on ihan hyvä idea sinänsä. No, edetään seuraavaan kysymykseen. Oletko valmis? Joo, totta kai. Mikä näistä ei liukene veteen? A. Sokeri, B. Bensiini, C. Jää vai D. Suola? Te on tullut tuolta kemiaa lukiossa luettua. Ei oo kyllä tullut, että 1 kurssi käytiin ja 6 siitä tuli, mutta Aivan. nyt on kyllä sen verran vaikea, että pitääpä soittaa perunalle. No niin. Eli soitto perunalle olinkorissa käytössä. Kyllä. Kiloutetaanpas perunalle. No niin, kiloutetaanpas perunalle. Tuula Peronka. No se on Jaajo Linnanmaa täältä Haluatko miljonääriksi -ohjelmasta, terve. Oi. Terve Juhani. Meillä on nyt täällä sellainen tilanne, että yksi opiskelijoista, Juhani, on täällä kinkkisen kysymyksen eessä ja hän ei tiedä tarkkaa vastausta ja päätti sitten sulle kilauttaa. Joo, voin olla täällä vastaajana. Tässä saat tällaisen kysymykseen vastaus. Mikä näistä ei liukene veteen? A. Sokeri, B. Bensiini, C. Jää vai D. Suola? Ja aika käynnistyy nyt. Niin, sokerihan liukenee suussa. Kaikki tuntee sen sanonnan, mutta liukeneeko veteen? Minkälaisia sidoksia siellä onkaan siellä sokerimolekyylissä? Siellä on vetysidoksia, muodostuu vesimolekyylien välille liukenemisessa. Onko se tärkeää? Sun pitää nyt pohtia näitä asiaa, tehdä omia päätelmiä. Bensiini oli hiilivetyjen seos. Tarvitsen vastauksen. Minkälaisia sidoksia hiilivetyjen välillä on? Jää. Ei jää oikeesti. Oikeesti nyt hei. Tässä loppuu aika. Onks tää kompa vai? Anna se vastaus! Siihen kysymykseen sä selität sitä, sun pitää selittää se vastaus. Ja aika loppui. Mitä? Ei. No, saitko vastauksen No, kysymykseen? en saanut. Kyllä sinäkin kuulit sen. No se on hyvin valitettavaa. No niin tässä on, vaiheessa. justiinsa. Ei pidä en soita. No, mitä vastaa? Ei kai siinä on, pakkohan se on sitten jollakin mennä. En minä tiedä. Eli A. Sokeri, B. Bensiini, C. Jää vai D. Suola? Joku niistä. Mikä tää on tää ohjelmaformaatti, jossa se on justiin? Se oli ihan täysin opettajan oma syy. Niin on. Näköjään puhuu vähän liikaa. No, mennään sillä B-llä sitten. Hän tässä nyt sitten. B elikkä bensi. Lukitset B. Bensiini. Kyllä. Millä perusteella? En minä tiedä. En minäkään. Eli vaihtoehto B lukittu. Mä voin alkaakin pakkailen tässä joka... Ja kyllä, se on aivan oikein. Voititte juuri 189 705 euroa. No jumalauta, tää on juhlat. Se on. Juhlat, hei! Tätä! Hei, mutta mennään! muista, että sulla ei vielä yhtään pankissa. Eli jos vastaat seuraavan kysymyksen väärin, häviät kaiken tämän summan. Mutta eihän se näin toimi tämä ohjelma. Elikkä siis 8. kysymys. Mikä on suositun seikkailupelin putkimiespäähenkilön nimi, joka koittaa pelastaa prinsessan? A. Mario, B. Pinocchio,
C. Pinkino vai D. Rintintin? Tämä onkin todella helppo. Sekin osaisin. Tää vittu. A. Lukitset vaihtoehto on A. Mario. Kyllä. Miksi näin? Mulla on semmonen kova tunne, että mä oon nähnyt sen jossakin. Okei. Lukitaan vaihtoehto A. Mario. Ja se on aivan oikein. Voitit semmonen 500 000 euroa. Eli käytännössä 500 000. Joo. Vastaamalla seuraavan kysymykseen oikein voitat 700 000 euroa. Miltä kuulostaa? Oikein hyvältä. No niin, oletko valmis 9. kysymykseen? En. Elikkä, kuinka monta desimaalia on Arkimedeen vakiossa? A. 3, B. 100 miljoonaa, C. Miljoona vai D. Ääretön määrä? Mä just sanoin, että mä en oo valmis sen kysymykseen. Ja sulla on vielä siis oljenkorsi käytettävissä, rauhan timppa ja 50-50. Voisi olla sopiva toiselle. Mulla on sen verran vetää huuru, että kyllä se rauhantimppu lähtee nyt. Tää on rauha. Eli otetaan käyttöön oljenkorsi rauhan timppa. Joo. Sen verran jännittää. Juhani, moi. Muista, että sä osaat, pystyt, kykenet. Pidä itses rauhallisena, älä hätäile. Vähän kylmänä, sydän lämpimänä. Laanila rules. Rakkauden Laanila. No niin, ja sitten laskuhommi, eli vaikka tosta 3A:sta tonne 74. Kuinka? No. Saanko kättä lasketa? Et saa! Jos kelaa mulla ei ole mitään kysymyksiä, niin mennään eteenpäin. Hei, mut en mä ehdo laskea 73 tehtävää tunnissa. Et ehdi laskee. Kuulepa. Tuolla lyhyen matikan tunti tuolla toisella puolella, niin sä voit mennä vaikka sinne. Siis ei saatana, siis Lyskassa ei ikinä kysyttäisi tällaista. Ettekö te kuuntele ittenne? Pitääkö teillä tulla omat äitit avaamaan teidän kirjat? Missä sunkin kirja on? Missä sun kirja on? Ota kirja käteen ja laskee! Jos mä olisin tiennyt silloin yliopistossa, että on tällaista työtä, niin mä olisin mennyt kukkakauppiaksi. Ota se kirja käteen ja laskee! Joo, ei tää liiku teidän päässä mitään. Tää ei oo mikään s***anan kuviksen tunti, tää Mä on... muistan nähneeni, että se olisi ollut ääretön. Vaihtoehto D. Ääretön. Lukitaanko vastaus? Kyllä. Vaihtoehto D. Lukittu. Ääretön. No niin, ja se oli aivan oikein. Voititte sen 700 000 euroa. Oi jes. Kiitos. No niin, siinä sitten. Vasta sinä vittu. Hän tästä just tänään sanoi, että näitä ei Siis saisi itelle. Mitä vittua? Ei lähetä vielä mihinkään. Ei niin, mutta kohta lähdetään. Milloin lähdetään? No, katsotaan tuossa vähän myöhemmin sitten sitä. Ja toiseksi viimeinen kysymys. Nämä on aika haastavia kysymyksiä täällä loppusuoralla. Se tulee täältä. Olit valmis tai et? Kuinka monta jalkaa on 1000-jalkaisella? A. 1000, B. 100, C. 38 vai D. 4? Mistä minä tiedän?
A1000, B100, C38 vai D4? Taisi mennä kysymys äsken vähän kuti. Joo. Pojan klopilla. Taisi mennä. Oletko muuten koskaan miettinyt, kun on 1000-jalkaisia, että miten iso työ niillä on niinku hallita niitä kaikkia jalkoja, kun meillä on niinku vaan 2 ja niillä on paljon niinku alikehittymättä aivotkin entä kuin meillä. Niinku... Ei niillä oikeesti ole 1000 jalkaa. No miksi niiden nimi olisi muuten 1000-jalkainen? No kun niille on annettu semmonen nimi. No et sä voi vaan antaa tolleen, koska siis eihän sä niinku voi matikassakaan vaan pyöristää niitä jalkoja johonkin suuntaan. No voinpas, kun mä oon ite kattonut, että montako jalkaa niillä on. Mä oon lukenut Wikipediasta. No niin, varmasti joo, mutta ei niillä on 1000 jalkaa, koska et sä voi, biologia on niinku tiede, et sä voi vaan laittaa niinku jonkun nimeksi tolleen, vaikka se ei oo se. Ei niillä oo 1000 jalkaa. No on! Ei oo! On! Ei oo! On! Ei oo! On! 1000-jalkaisella on 38 jalkaa! Valitsit vaihtoehdon D, ei kun C, 38. Kyllä, se on aivan oikein. Voititte juuri 100 euroa. Äsken mä voitin 700. Se ei ollut sinun omaa rahaa. Tämä on nyt sellaista rahaa, että vaikka häviäisit, niin saat tämän itse. Niin, mutta mitä vittua? Mikä tämä ohjelman idea on? Miksi sä sanoit noita summia mutta sitten? suottaan ei kannata kiihtyä, sillä seuraavaan kysymykseen, kun vastaat oikein, niin olet voittanut 1 000 000 miinus verot verran rahaa. Niin paljon. Hyvä yleisö, antakaa aplodit Juhanille, hän on päässyt viimeiseen kysymykseen asti. No, mitkä on fiilikset ennen viimeistä kysymystä? Jännittää. Jännittääkö sinua? Kyllä mua jännittää. Sua jännittää? Joo. No, oletko valmis viimeiseen kysymykseen? En vielä. Odota hetki. Odotetaan. Meillä on jotain mielessä. Aivan. Mikä näistä on Suomen pohjoisin maakunta? A. Uusimaa, B. Lappi, C. Kanada vai D. Kolari? Johan helpon kysymyksen pukkasi tähän viimeiseen. Ja nyt jos et tiedä, niin... Kyllä tää on minusta aika vaikea. On todella. Tähän mä käytän sen 50 sentti. Vedät varmaan 50-50. No vittu, aika sama se kuitenkin. Kone arpoo satunnaisesti 2 väärää vastausvaihtoehtoa pois ja ne lähtevät nyt. Ja jäljelle jää B. Lappi ja C. Kanada. Annetaan vähän tsemppiä yleisöstä Juhanille. Hei, sorot mä myös. Hei, sorot mä myös. Sorry, mä myös. Onpa meitä paljon täällä tänään. No niin. Osaisko täällä joku nimetä tämän maakunnan? Hey, what up? Hey, come on. Kanada. Hyvä, Arttu.
ette joku tiennyt, että mikäs kaupunki se En mä täällä sitä tiedä, on? mutta voinko mä katsoa tää juomapullona, kun mä löysin sen tosta pöydältä äsken. No Juhani, et saa. Miten niin en voi? No omalla vastuulla. Ai voin? Jes. Mä tiedän tän. Tää on helppo. Tämä on helppo. Tämä on helppo. Tämä on helppo. Voiko vielä soittaa paajalle? No ei voi enää soittaa. No niin, no ei sitten soitella. Se on Canada. Valitsit vaihtoehdon C, Kanada. Kyllä. Lukitaanko vaihtoehto C, Kanada? Lukitaan. Oletko aivan täysin varma tästä? Kyllä. No lähdetään sitten tällä. Ja vaihtoehto C on aivan vitun väärin. Miten voi olla mahdollista? Mitä mietit? Vittu on vasta. Ovi on tuolla. Haistakaa kaikki vittu! Nyt. Voi vittu. Tervetuloa. Tervetuloa. Jaa, Linnanmaa. Mitä vittua? Miksi minä sanoin tervetuloa? Myös Suomen mitä vittua sä. Ai hirveen pääkipu. Ai mitä? Olin tinkessä tossa koko viikonloppu. Viikonloppu vai? Että sä voit olla siellä koko ajan. Kyllä. Mä oon täällä kotona aivan yksin ollut taas koko viikonlopun. En minä kestä enää. Oikein! Se on juurikin niin, että ei täällä tuolla... Ai, tällä tavalla siellä kuuluu meitä!